Morjesta vaan kaikille. Taas kerran keli on mitä mahtavin. Muista ihmeessä jättää tykkäys tälle videolle, mikäli sielläkin keli on mitä mahtavin, nimittäin ainahan se on mitä mahtavin. Tässä videossa tosiaan lähdetään unboxailemaan tämmönen aikalaisen pieni paketti. Nimittäin Victorinoxin monitoimityökalu. Ja miksi mä tämmösen hankin, niin oikeastaan syynä on se, että tää mahtuu kivasti taskuun. Ja tässä on todella monta erilaista työkalua yhdessä paketissa. On huomannut nimittäin omilla seikkailuilla ja retkillä, että aina se pelkkä puukko ei tahdo riittää. Että olisi ollut tarvetta tämän tyyppiselle työkalulle. Ja nyt mä sitten vihdoin ja viimein ostin tämän aika hyvästä alennuksesta itselleni. Ja päätin, että kuvaillaanhan teillekin videota tästä, että minkä näköinen työkalu on kyseessä. Täältä löytyy sopivasti kanttarellejä unboxauspaikalta. En nyt kyllä kerää noita mukaani, koska niitä on aika vähän tässä. Mutta katsotaan nyt, että minkä näköinen monitoimityökalu tässä on kyseessä. Elikkä tosiaan Victorinoxin Forester Wood. Koska kyseessä on tosiaan tuo Wood-versio, niin tässä tää ulkokuori on valmistettu puusta. Todella niinku tyylikkää ja tämmönen luonnollisen näköinen. Pikkasen isompi kokoinen kuin ne perus Swiss Army Knifeit, elikkä pituutta tällä muistaakseni 111 milliä, eli 11 senttiä. Ja katsotaan, kun aukaistaan terä tuosta. Eli tässä voi hyvinkin huomata, että tämä on ihan niin kuin oikeasti jo semmoinen puukko, millä voidaan vaikka pilkkoa kasviksia ruokaan retkellä tai oikeasti vuolakin jotain tai vaikka kerätä näitä sieniä sitten. Ja tämä on lukkiutuva terä. Täältä löytyy painike, mitä pitää painaa, että saadaan toi terä sitten myöskin kiinni. Löytyy perus korkkiruuvi, mihin Victorinoxilta löytyy niitä lisätyökaluja, kuten Firestarteri ja tämmöistä tulusta. Ja sitten löytyy pientä ruuvimeisseliä ja sytykkeitä ynnä muuta. Ja tätä voidaan käyttää esimerkiksi solmujen aukaisuun. Sitten löytyy tietenkin perinteisesti pullonkorkiaukasia, missä on toi tasapäinen meisseli täällä päässä. Ja sitten toiselta puolen tölkiaukaisia, mistä myöskin löytyy sitten pienempi tuo tasapäinen. Tämä puoli ei ole lukkiutuva, tämä puoli on lukkiutuva, eli taas on painettava tuolta saadakseen se kiinni. Sitten viimeinen työkalu, mikä tästä löytyy tuolta kohtaa, niin on tämä suhteellisen pitkä saha. Ja sitä voidaan käyttää just puun katkaisemiseen tai jos ollaan rakentamassa vaikka leiriä, niin saadaan tällä sitten sopivan mittaisia puun pätkiä tehtyä. Ja totta kai täällä vielä yksi työkalu muuten on, mikä unohtui tuossa esitellä melkein. Eli tuolta löytyy tämä piikki tämmönen. Tällä voidaan vaikka tehdä kovertaa puuhun reikää tai jotain muuta vastaavaa pientä. Puhutaan naskalista muistaakseni noissa myyntiesitteissä tämän kohdalla. Tästä sahasta voisin mainita vielä sen, että sahan tämä nurjapuoli on terävä ja tällä voidaan sitten sytyttää tämmöisen tuloksen avulla niin tuli. Eli tällä saadaan se kipinä aikaiseksi. Ei kannata käyttää tätä puukon terää missään nimessä, vaan nimenomaan tätä sahan nurjaa puolta. Sillä pitäisi saada tuli aikaiseksi. Voidaan kokeilla joku päivä, että miten se onnistuu. Saadaanko tulet esimerkiksi aikaiseksi tällä. Mutta todella hienon näköinen monitoimityökalu ja tosiaan vähän enemmän kokoa kuin niissä perusmalleissa, niin tällä on kyllä kiva sitten tuolla käydä retkeilytilanteissakin, niin vaikka jotain askartelemaan. Todella näppäräoloinen linkkari, monitoimityökalu, miksi sitä haluaa kukaakin itse kutsua. Miksi mä päädyin itse tähän valintaan sitten lopulta, niin oli juuri se, että tässä oikeasti on vähän kookkaampi tämä puukko ja myöskin saha. Ja tällä pystyy sitten tekemään oikeasti ruokaa, vuolemaan, keräämään sieniä, mitä tahansa. Silleen kunnolla, koska tässä on tosiaan toi lukkiutuva terä ja
vähän isommat työkalut. Ja lisäksi tämä on yllättävän ohut kuitenkin, koska tästä ei löydy kovin montaa työkalua. Joistakin Victorinoxin malleistakin löytyy kuin 30 erilaista työkalumahdollisuutta tavallaan tämmöisen sisältä. En muista nyt tarkkaan lukua montako tässä oli, mutta tässä on niinku kolme tasoa. Muistaakseni lasketaan 1, 2, 3. Kolme tasoa joo tässä. Eli tämä on aika tämmöinen kapea malli. Mahtuu hyvin taskuun ja on mukava vielä käteenkin. Ei ole ihan semmoinen pikkunen nysä. Tästä löytyy vielä isompaakin mallia Victorinoxilta, mutta ne kuulosti jo pikkasen niin kuin liian isoilta tavallaan semmoiseksi matkapuukoksi tai linkkariksi. Mutta sen ohjeen, minkä mä haluaisin tässä videossa teille kaikille antaa, jos teiltä tämmönen löytyy tai olette tämmöstä ostamassa, niin on se, että käyttäkää sitä. Testatkaa sen eri ominaisuuksia. Avatkaa vaikka tällä tölkin avaajalla yksi ruokatölkki. Käyttäkää tätä sahaa. Tehkää sillä tuli ja käyttäkää sitä puukkoa, terottakaa sitä. Sillä tavalla te opitte niinku käyttää tätä ja pitää tätä mukana. Ja tosipaikan tullessa esimerkiksi vaikka sitten selviytymään. Itse kyllä aion tässä nyt ihan tänä kesänäkin vielä tätä päästä testaille. Käyn vaikka kerään vähän sieniä, teen tällä vaikka tulet jonnekin ja tehdään vaikka ruokaa. Mistäpä sitä tietää? Mutta se on tosiaan tärkeää, että näitä tulee testailtua ja samalla myöskin tulee huomattua, että hei, tuossa oli heikko paikka, vaikka valmistusvirhe, joka on tosi huono juttu, jos se tulee esille vasta sitten, kun sulla on oikeasti tilanne päällä ja sä tarvit tätä. Niin se on aina hyvä, että niitä pääsee käyttämään. Mutta toki nämä on todella laadukkaan oloisia työkaluja, joten vähän epäilen, että näihin mitään vikoja silleen tulisi. En tiedä, onko kellään kokemuksia, että olisi tullut. Mä en ainakaan itse ole vielä kertaakaan Victorinoxin näissä linkkareissa törmännyt minkäännäköisiä ongelmia, että joku työkalu on ehkä voinut vääntyä tai tylsyä, mutta se on ollut monesti niin kuin omaa tyhmyyttä, että käyttänyt sitä niin sanotusti väärin vaikka silloin lapsena. Mutta joo, semmoinen työkalu tuli mulle tällä kertaa. Aion katsella tässä käytettyä, jos löytyisi vielä toinen vastaavanlainen, vähän pienempi kokoinen, niin tuohon autoon vielä. Mä tykkään ostella käytettynä tavaraa. Tää nyt tuli hyvästä alesta ihan uutena, mutta jos tää olisi löytynyt käytettynä, niin olisin hankkinut ehdottomasti sen käytettynä, teroitellut ja laittanut kondikseen. Mut todella upea myöskin tää puukuosi tässä, että ei siinä. Laittakaa ihmeessä alle kommenttia, minkälainen linkkari teiltä löytyy, jos löytyy, ja ootteko ajatellut semmoista hankkia, ja ootteko käyttänyt sitä koskaan niin sanotusti tositilanteissa. Ei siinä. Seuraavien videoiden parin sitten ensi kerran. Ei muuta kuin morjes.